tervetuloa tänne meidän ihan niihin videoihin taas. Siellä on tullut kommenttia. Asunto esittely video. Ei si. Asunto esittely 2015. Go. Ja tässä meidän takana siellä näkyy tuollainen erittäin siisti keltainen asunto. Se on varmaan jotain 1900-luvun jostain paikkeilta tai jostain 1000-2000-luvun väliltä veikkaisin. Mä vähän voisin luulla, että siinä välit voisi olla. Ja sit siitä mennään vähän tonne vasemmalle päin. Siellä näkyy tommonen toinen keltainen talo. Voisin vähän lähteä arvioimaan, että se olisi varmaan 1500-luvun vähintään. Tai sit se on sieltä jostain 2040 tulevaisuudessa tänne. Matkusti tänne, joo. Sitten on näkyy tommonen helvetin iso tommonen vihreä dötsäpa. Se on Tuomion helvetti temppeli. Siellä on Tuomion helvetin jukkelit. Tuomio on siellä. Tuomioita. Tuomio tulee. Joo. Mitäs meidän sit taas? Tuo on meidän purjen laiva. Siinä on kaksi purjetta ja laiva. Pistää yhteen, jos on laiva ja purje. Ja me purjehtii nyt siellä vedessä. Siellä on hirveen hyvän näköinen potski. Kyllä, vetää hirveet settiä sinne, niin varmataan huumeet sillä lastilla. Real life GTA 5. 1, 2, 3, 4 ja 5. Kyllä, siellä on jotkut tosi epic tarkennukset menossa tällä hetkellä, mutta ei saa haittaa. Ja tuolla on nostokurki. Se ei ole nyt asunto, mut hei. Se on nostokurki. Se on nosto. Semmoinen voimaa löytyy, nostovoimaa löytyy. Sitten jostain helvetin syystä siinä on kurki vielä pistetty lisäksi. Niin. Siinä on kurki. Sehän on semmoinen saatan lintu. Semmoinen kakaa, kakaa. Lintu sanaa, kakaa. Silleen. Joo. Mut hei, jatketaan tätä asuntoesittelyä. Tuolla vasemmalla päin mennään vielä. Siellä näkyy asuntoja. Se on aika tosi vaalean punainen. Vähän, onko se, katsotaan, ei mä tiedä. Vähän voisin sanoa, että se on vähän vaalean punainen. Mitä mieltä kamari näissä on? Tää yksi talo. Hyvä. Vois se olla aika vaalean punainen. Ai sulla se oikein tapa. On mulla se stöötis. Suurin piirtein oikein. Mä arvioisin toinkin, se vois olla jostain tuota. Tuo vois olla oikeesti jostain 1000-luvulta. Tuhansia lukuja. Ainakin 12 lukua. Joo, ja sit hei, mennään tänne main event. Tarvitaan varmaan vähän tänne päin sitä kameraa. Mä heti mulle tuonne jonkkari, niin sit on kaikki hyvin. Joo, aika märkää to. Joo, tossa on helvetisti taloja. Ne on 2000-luvulla ihan saleen rakennettu. Ihan helvetin kalliita, varsinkin nuo yläkerran talot. 2,5 miljoonaa. Ei riitä rahat kuulkaa semmoseen. Ei riitä. Vaikka olisikin rahaa, mutta en menisi ostaa. Paljon mulla on takataskus. Ei ollut takataskus rahaa. Ei ollut rahaa.